Terve! Hello! Meillä on asiaa teille. Kun aina pääseekö käymään? Kuinka pääsee käymään? Niin. Nyt pääsee. Nyt pääsee. Sisälle niin pääsee. Ei tarvi ulkoa pelkästään katsella, niin kun pääsee ihan tonne sisäänkin tuosta ovesta. Niinpä. Sitten voidaan jutella ja voidaan juo kahvia. Niin, jos keretään. Me järjestettiin nimittäin tapahtumaa täällä Reposaaressa. Täällä tulee monenlaisia paatteja ja ovet on avoinna. Täällä on ruokaa. Kaljasi ihana. Hieno komea Luvialta. Ihana. Pääsette myös ihana. Nyt jos 28. päivä eli puolentoista viikon päästä lauantaina. Jos te olette vaikka Luviaanoja ja haluatte tulla Reposaareen, niin hyppäätte Kaljasi ihanan kyytiin muistaakseni aamulla 10:00. Kiva 4 tunnin merimatka tai 3 tunnin, kun se tulee kanssa tänne. Ja tulette tänne tapahtumaan. Tänne Reposaareen. Reposaareen. Ja tää löytyy www.ihana.fi ja sieltä heidän verkkokaupasta niin voi sitten... Kyllä, ihanan lipun voi ostaa sieltä. Joo. Ihanasti. Ihanasti, voi miten ihanaa. Mutta meidän tapahtuma ei pompita vielä niihin paattiloihin, vaan pysytään tässä tapahtumassa. Tää on Satama Fest-niminen tapahtuma. Esite tähän, pam. Siitä voitte lukea. Ja sitten meillä on tässä ohjelma tähän, pam. Että sen ohjelman löytyy myös meidän nettisivuilta. Ja me ollaan osa Pori-päivää täällä. Täällä on semmoinen isompi tapahtuma. Käsittääkseni joinain vuosina on päässyt ilmaiseksi myös linja-autolla Porista tänne Reposaareen tulemaan Pori-päivien aikana. Joo, en tiedä miten nyt sit on. Mutta nyt olisi hyvä tilaisuus. Ja tosiaan kuten sanottua, niin meillä on avoimet ovet. Niin sitten pääsee ihan katsoa täältä sisältäkin. Kyllä. Ja muitakin paatteja on, ja meillä on se esitys myöskin kello 19, rupeaa olemaan kohta puolin täynnä. Kyllä. Muistaakseni 8 lippu on nyt jäljellä. Ja myös täällä tämän YouTube-kanavan, siellä yhteisö, mihin voidaan niinku postata asioita, mikä sen nimi on. Ja siellä on myös tämä tieto. Kyllä. Sieltä löytyy, sit, jos ei nyt jaksa paussittaa ja kelailla, että mikä se ohjelma nyt onkaan ja monelta ja mikä päivä ja kaikkea, niin sieltä voi käydä katsomassa. Sitten meillä on täällä Tammitroolari-projekti. Tulkaa tutustuu. Tämmönen jäbä rakentaa siitä niin kuin huvipaattia. Iso troolari, valtavasti työtä. Pääsette katsomaan, juttelemaan sen kanssa. Sitten meillä on täällä yksi kalastusvene tuossa noin. Pääsitte katsoa sitä. Sitten meillä on täällä tietenkin, niin kuin sanottiin, että se Kaljasi ihana. Heillä on avoimet ovet myös. Sitten meillä on tuossa toi Tammisen troolari Falkkeni. Ehkä hän tekee siinä jotain paahtopaistia, saattaa olla, en tiedä. Kannattaa tulla katsomaan sitäkin hommaa. Kaljasi ihanasta saa ostaa lohisoppaa. Sitten meillä on toi meripelastus. Tulee Rantamo-aluksen kanssa. Saatte tutustua siihen myös. Sitten meillä on täällä palokunnan vene. Palovene. Joo. Jenny. Jenny niminen. Tämmönen saattaa tutustua siihen. Katsotaan, tähän saattaa tulla vielä muitakin. Tai sitten saattaa ehkä joku peruakin, mutta kumminkin on paatteja. Säävarauksella. Eli tää on semmonen paikka, että jos tähän tulee itätuuli, niin sit on kuulkaa niin höykkyytystä, että täällä ei pysty edes kävelemään pitämättä seinistä kiinni tai laidoista kiinni. Niin säävarauksella, että jos on hirveän huono keli, niin sitten se voi olla, että tapahtuma tulee muutoksia. Joo. Ja täsmennetään se säävaraus vielä, että tuommoinen kuin 10 metriä sekunnissa ja vesisade ei haittaa ollenkaan, koska meillähän on sisätiloja, myös Kaljasi ihanassa on sisätiloja ja tälleen näin. Mutta jos tosiaan 20 metriä itätuuli tulee, niin sitten tämä peruuntuu tämä homma, mutta en usko, että peruuntuu. Ja kannattaa muistaa myös se asia, että jos Porissa sataa, niin täällä ei sada sitä. Just näin. Että jos te katsotte vaikka jotain säätiedotuksia tai ennustuksia ja katsotte sitä Poria, niin se ei välttämättä sitten päde täällä Reposaaressa. Tämähän ei on, todellakaan. Tätä sanotaankin, paikalliset puhuu aina aurinkosaaresta, koska muualla on ukkonen ja jyrisee ja sataa ja täällä paistaa aurinko. Tämä on kuiva kuin beduinin sandaali. Tällaista kuulkaas teille. Niin, luotiin siis tämmöinen Satamafest-tapahtuma. Löydätte tietoa sitä netistä googlailemalla ihan varmasti. Ja sitten meillä on noita paitoja. Tommosia. Näytäksä sen selkäpuolen, kun siellä on kahdella puolella. Täällä on niin kuin selässä on tämä logo ja sitten tuossa rinnassa on logo. Ja ne löytyy nyt siis sivulta kynä ja paperi eteen. Kelaskaa takaisin. Suukko 2, siis kiekura 2.
Ourwear, eli Ourwear, ourwear.fi. Annan tuohon alas. Eiku piste shop. Piste shop. Joo, ja se on se... Koomeri Oy:n. Kyllä. Kotimainen painotalo, perheyritys, sijaitsee tässä Ulvilassa. Ja sieltä nyt sitten saa, siellä on kaiken näköistä, siellä on teepaitaa, siellä on huppari, siellä on college-puseroa, pipoja, lippiksiä ja väreissä on valikoimaa. On, noissa paidoissakin on tosi kiva, jos nyt joku nainen haluaisi itsellensä, niin on hirveän nätti se naisten malli. Niin kuin, että siinä on, se on pikkasen enemmän semmoinen niin kuin tyköistuva ja sitten kaula-aukko on niin kuin. Ja sieltä kun tilaatte, niin se tulee sieltä teille postissa ja se tulee Suomesta se paketti. Ja tuota, me katsottiin tätä asiaa silleen, niin kuin, että okei, jostain YouTubella ne omat palvelunsa tuolla, ne tulee sitten jostain Boliviasta, en tiedä mistä. Sinällään ihan hyvää. Sielläkin on se setti ollut, mutta haluttiin tukea kotimaista yrittäjyyttä tässä asiassa. Joo. Niin tässä on semmoinen hyvä puoli, että ne tulee nyt sitten Suomesta. Ja ihan siellä omin pikkukätösiin aikuiset painavat, ihmiset niin painaa niin niitä paitoja. Joo, ja ne on hyvälaatuisia, ne on tosi niin hyvälaatuisia, niin kuin toi itse paitamateriaali. Meillä tapahtumassa on tuota, tää on niinku koko perheen tapahtuma. Tää alkaa kello 13 lauantaina. Ja tuota niin, kaltaista ne tuntui. Ja tuota, päättyy kello 21 illalla. Ja tuota, tässä on köyden, tässä saa lassota köysihommia tehdä tässä satama-alueella. Ja tuota, tässä on kaikenlaista pikkupuuhaa, kehitellään tähän näin. Tästä näyttäisi tulevan tosi kivaa happeningi tänne näin. Tämmöiset tavallaan meripäivät jopa. Jos tulette veneellä, niin kyllä tuohon kylkeen kiinni saa tulla, jos teillä on vielä veneet vesillä silloin. Ja tässä on parkkipaikkoa vaikka kuin riittävästi. Ja Reposaaresta löytyy, jos te haluatte majoittua, niin toi leirintäalueen mökit on vielä. Siellä on vielä niin kuin kautta jatkettu. Te voitte ottaa sieltä mökin. Se on Siikaranta Camping. Näin on joo. Reposaaren matkakoti on täysi valitettavasti jo. Ja tuota. Sitten täältähän löytyy pizzeriaa ja Merilokki on auki tuolla muun muassa silloin tapahtumaan aikaan tämä huvivenesatama. Niin jos tulee veneellä joo, tosiaan, niin sinnekin voi mennä. Joo. Ja tuota, tänne vaan tulkaa. Tulkaa Reposaaren 28.9. lauantaina. Tapahtuma alkaa kello 13. Juuri näin. Tänne. Tulkaa. Päästä katsoa monenlaista juttua. Tää oli tässä.